Oulun kaupungilla on yhteisötiloja eri puolilla Oulua. Olet tervetullut yhteisötiloihin viihtymään tai harrastamaan. Harrastan noa roolipelaamista ja mä oon tehnyt tätä semmoset 20 vuotta. Pelijohtaja kuvailee maailman pelaajille ja mitä tapahtuu ja pelaajat hahmoineen reagoivat siihen. Me löydettiin netistä tää Tuida asukastupa. On aika 23 vuotta, kun mieheni on kuollut. Ja siitä lähtien olen asunut yksin. Se on päivä pelastettu, kun täällä käypi. Ravintolalla kiinnosti mua ja tänne hattiin kokkia justiin, niin mulla on siitä kokemusta. Mä kuulin tästä palkkatoista silleen, kun se tuli niin kuin työnantajan kautta puheeksi, niin sitten mä varmistin sen asian tuolta TE-palveluista, että mulla täyttyi se ehto siinä. Saat käyttää kaupungin yhteisötiloja nimelliskorvausta vastaan. Pääset käyttämään tiloja esimerkiksi astelemalla paikalle aukioloaikana. Jos haluat käyttää tilaa harrastustoimintaan tai kokoontumisiin, voit varata vuoroja soittamalla puhelimella suoraan yhteisötilaan.